Vasemmalla kuulutais, jos taas se jätkä. Cracker. Tässä on. Meno. Mihin se kaveri meni? Nyt on oikealle, okei. Okay. Mä sain yhden. Sitä toinen tiimi jo. Tossa sulaa. Ja Oli... Squad pipe. Oli sama. Okei, hyvä. Mutta sama. Vähän crack thattis. Niinku CSGO pitkästä aikaa ei suju, mut Apexi aina sujuu. Liian helppo. Tällä jäbällä oli fucking what? Mikä on se täällä ihan kulmi? Mikä mun takaa tulee? Yksi knokis. Mä oon vähän lovi, mä otan suojaa. Säkin oot lovi, ota suojaa vaan. Koita hiilaa. En voi. Holy Ai ja hakkas sen vaan. Joo.